Ah jaa. Alas puhukaa, että Jotain. jotain, Jotain pitäisi jes, puhua, loistava. niin kyllä. Joo, nyt se toimii. Ja Joo, niin mä muuten sain noin, niin katoin nyt vasta Steamia, niin mä sain sen Deus Exen, niin kiitoksia siitä. noni. Mä en ollut kattonut yhtään tota Steamia. Tää oli muuten vaarallinen, Henri. Henri spawnas Tää oli meidän oma turretti, mä spawnasin sen. Niin me jäätiin. Varo! Nyt se on taas varo. Niin, just näin. Miten nää otettiin kiinni taas? Joo, pitää olla varovainen kun leikki. Joo, täällä alkaa mua niin vitusti. Joo. Ouch. Let me seal this door. Nyt alkaa jännät. Kas niin. Aha, petturi. Ai niin tää tyyppi, joo. Hello? Oh, thank God, someone. Alex? Gordon, how did you get in here? We know all about you and Breen. What? You've been a spy for the Combine the whole time. What are you talking about? Damn it! Move back, Mossman, we're coming in. Mulla on ilkaa lovilla, mutta ei nyt oikein. Alex, whatever you want. Voi olla muistikysymyskin. I have worked to protect your father. Shut up and be glad you're still some use to us. We're going to reconfigure this teleport and get the hell out of here. You see, we're working to the same end. That's my father's work you stole. It's my work too. Enough of your bullshit. Look, Gordon, there's my dad. I'm going to bring him in. You found Eli? No thanks to you. Just enter the coordinates for Dr. Kleiner's lab and let's get moving. But we need access to the teleport platform and we're locked out. Mitä täällä on? Ei. Ei pia. Let's get going. Ei oo. Oho. Oh my god. Tässä täällä on. Quite a while to recharge. So you've warmed it up for us. Good. And just in time. Dad, down here! Sorry we took so long. I hope that wasn't too bad for you. Don't worry about me, sweetheart. Judith! I see they set you free! Not exactly. Eli! I was so worried about you. The coordinates, Dr. Mossman. So, this is the Combine portal. It's smaller than I imagined. Entä ollut se nainen, joka meidät petti? Sama tyyppi. Se on just se. Okei. Miksi me ammuta sitä? Koska se käyttää teleporttia. Mä mietin ihan samaa, miksi se teidän Alyksi vaan. Niin se joutuu käyttämään. Alyksi ei ole tiede nainen. Good. We'll send my dad through first. He's in position for... Hold on, gotta bring this back down. No, stop! What are you doing? Oh, Sam, you see? I'm sorry, Alex. It's the only no. way. What's going on, Alex? Hetkinen, eikö sä tiennyt? What's happening? Eikö sä tiennyt, että se oli... Se oli Snake. Think, Alex, think.
tiiä, siis se uhkailikin sitä tossa vähän, mutta niin. Olis pitänyt vaan heti ottaa pistooli takaraivolle. Nössö vaan rupes nössöilään. Mä kyllä pettymys oot, neiti. What coordinates are these? Where the hell did she take him? Pieni pettymys. Pieni pettymys. Cover me, Gordon. Pieni pettymys. Okei. Okay. Täällä on muuten tykkitorneja, mitä voidaan asetella. Joo, noin kombine varmaan tulee läpi ihan minä. Arvee, taas horpimoodi. Kokemusta näistä jo, niin me ollaan rautaisia ammattilaisia. Tässä on onneksi tämmöset lasiseinät sua, että periaatteessa näihin sivuihin voisi laittaa. Näin. Jos se pitää tukea, ettei se kaatu. Vieressä olla sinne päivystä. Ei saa kaatua, ja. Niin pitää olla tukea. Täällä tulee meikäläisen näin. Miks nää on helppoja? Ne on! Kuolin. Mä tarvin apua. Teiks noin tulit paljon damagea? Sun oikeella on sitten heti kans porukka. Ja mä pystyn. Mulla on vaikea palata, kun mä lagaan niin tästä. Okei. Okei, sitten hissi. Kun näitä teleportti. On vähemmän, niin saattaa ehkä helpottaa. Teleportti vaan. Niin se sai just sen teleportin valmiiksi myöskin, että... Tulevan tää kolmas. Tulevan tän keskityn. Itse asiassa tää kannattaa varmaan laittaa tänne, koska tuolta tulee kans tuolta reunassa. Ja taas pätkellä. Kelta tulee sisään, kuoli.
servossa. Granaatti. Mulla oli vähän HP toi. Tuu vaan tuohon jännä. Yhdestä luodista. Aluksi kuoli. Saatiinko me teleportti? Aluksi kuoli. Aa, no voi paska. Voi paska. Kuolin. Joo. Sieltä tulee muuten aluksi luokse nyt sisään porukkaa. Elossa. Hyvä. Kuolin. Joo. No niin, se kutsuu meitä. Nikola. Vetäytykää, vetäytykää. No niin, vetä, me vaan sinne teleportti. Hyvä. No niin, 9, 8, 7. Ei, siis tää on kriittinen nyt tää lähellä teleporteria. Tuotte, tässä on nyt tykitorni muun muassa aika kaukana. Et siinä vaiheessa kun tänne tulee porukka, niin täytyy saada siitä pois. Muuten ne nakkelee käsikranaatteja on tosi ikävää kaikilla. Et nyt yksi menee sinne hissiin, muut pidättelee noita noin kombineita. Yeah. Yks menee suojaan, niin Mä suojaan! Mut menee, tai... Ei vittu! Rapoi itteni ja raviin. Kiitos. Okei. Okay. Granaatti. Se on granaatti, se heitti granaatin tohon. Okei, okay, no niin. Ole elossa 10 sekuntia. Mä.
otan kaikki vaan turretit käteen, mennään siihen, siihen. Ei vittu. Ja sitten yksi granaatti voi tappaa meidät kaikki. Siitä vaan se, siitä vaan se, kun ne granaatit. Siis ne heittää granaatit siihen niinku. Tossa on tullut lisää luoteja sitten ramitusta maasta. Nikola vielä, no niin hyvä, jes. Kuolin. Okei, aluksi vieressä porukka hirveesti, kaikki paikat vuotaa. Mä kuolen. Mä oon kuollut. Mä teinkö siellä olla elos? 10 sekkaa. Ei vittu taas. Ei, kolme sekkaa on ensi... Meikö me päästä kaikki kolme niinku yhdessä tonne? Joo, älkää kuolko. Se on se neuvo. Turretit oli aika hyvin, mut siis edelleenkin noin ehkä liian edessä noi... Flippenin vieressä olevat. Kun ne joko heittää granaatti, joka kaataa sen, tai sitten ne tulee päin ja lyö sen.
on itse asiassa enemmän turretteja kuin alussa. Mä vähän spawnasin niitä lisää. Joo, toi on ihan hyvä. Mä en tiedä niitä, mä en oikein onnistunut saamaan niitä pystyyn. Joo, se pitää pitää hetken aikaa käsissä. Joo, mä en saanut pystyyn. Kaikki ei jostain sitä toimi. Joo, joku glitch. Krasti, okei. Kyllä, alo. Okei, aluksen luokse joku. Mä oon täällä. Ja hengissä, kun ne ampuu tämän niin. Aluksi kuolillaan. Vittu. No okei, se meni... Mä rupen kattoo nyt jotain koodeita. Se lisää turretteja. Spamnaan vaan lisää turretteja. Saa tota ammuksia lisää. Ammukset olis kivoja. Final changes in here. Kuolin. Okei, nyt joku menkää sinne tota teleportteriin ihan jipjako. Teleportterissa. Jees, hyvä. On päästä hyvä. Sankalen katekka 76. Muuta sitä
kuolin. Mistä mä ammutaan? Mistä? No, granaatti kuolin. Ja henksi pelasti. Törkeä tyyppi kyllä. Ajattiin, että tuonne tuonne valkoisia stormtroopereita tuli just sisään. Jep. Siis mä juoksin, mä kuolin. Flyppen juoksee, Flyppen kuolee, sitten Henks juoksee toista päästä.